Parisuhdekurssille osallistuminen ei missään nimessä ole sellainen merkki, että nyt teillä menee jotenkin huonosti, vaan se on nimenomaan päinvastoin ihana merkki siitä, että haluatte tutustua toisiinne jonkinlaisesti uudella tasolla. Psykodraamasta ihan lyhyesti. Psykodraama on tällainen ryhmäterapeuttinen menetelmä, jossa asioiden selittämisen ja puhumisen sijaan me tuotetaan niitä asioita kokemuksellisesti ja konkreettisesti ja luovasti näyttämölle. Tämä ei siltikään tarkoita sitä, että me näyteltäisiin täällä psykodraamassa, vaan ennemminkin niin, että me koetaan asioita. Ja sitten saatat kysyä, että no mitä siellä pariskuntien psykodraamaryhmässä sitten oikein voi käsitellä? Ja vastaus, ihan kaikkea. Mutta esimerkiksi nyt tulee mieleen, voidaan katsoa vaikka sun omaa parisuhdehistoriaa. Minkälaisia parisuhteita sulla on ollut ennen tätä nykyistä suhdetta? Oletko sä kenties muuttunut jollain tavalla? Millä tavalla? Voidaan katsoa teidän yhteistä parisuhdehistoriaa, mitä siinä on tapahtunut. Minkälaisia onnistumisia, ilonaiheita, kipukohtia. Voidaan katsoa vanhempien parisuhde ikään kuin mallia, että minkälaista mallia olet kotona saanut parisuhteista. Voidaan tutkia seksuaalisuutta, parisuhdeongelmia, vanhemmuutta, lapsettomuutta, ihan kaikkia maailman asioita. Olisiko nyt oikea hetki satsata siihen tärkeään suhteeseen? Jos susta tuntuu siltä, että tämä nyt jostain syystä resonoi kovasti, niin juttelepa sen kumppanis kanssa ja laittakaa mulle yhteinen ilmoittautuminen tälle kurssille. Sähköpostiosoite on tuossa. Nähdään läsnälässä.